Vittu tuo vittu chipfire. Target eliminated. Kato tää. Oi! Pikku vittu kuulosta. Joo. Hitmarkki. Kannattaa. Kova. Tämä ei osaa aina tuu hiisi vaikka kuolee vittu. Oho. Vittu tää target eliminated man down. Target eliminated man down. Ok. Oh. Target eliminated. Joo. Joku tulee basesta vielä. Ai vittu, maistuu Bell. Ei, tuli selkä. Okei. Ai taas voi poraa vittu näköjään. Hyi vittu! Pöllin.